Moikka. Mulla on sellainen hyvä ystävä, joka sai muutama vuosi sitten aivohalvauksen ja hän menetti tämän halvauksen seurauksena paljolti puhekykyään. Ja kun mä menin tämän sairastumisen jälkeen häntä katsomaan sairaalaan ensimmäistä kertaa, niin astuin sinne potilashuoneeseen, niin mä olin edeltäkäsin miettinyt, että kuinkahan allapäin hän mahtaa nyt on olla, kun on näin vakava sairaus niin kuin kohdannut häntä. Sitten kun mä astuin sinne potilashuoneeseen, niin mä yllätyin, kun hänen kasvonsa säteilivät iloa ja hänen silmänsä säteilivät iloa. Että ei ollut tämä vakava sairaus vaikuttanut hänen siihen perusolemukseensa millään tavalla. Ja me sitten keskusteltiin, niin häntä ei tullut kunnolla todellakaan sanoja suusta. Ja kun hän yritti sanoa jotain, niin saattoi tulla väärä sanakin sieltä kokonaan. Ja se oli vaikeata se keskustelu. Mutta sitten me rukoiltiin yhdessä. Ja hänen rukouksensa kuului, että kiitos Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Tämä oli hyvin koskettava hetki. Mutta voidaan niin kuin kysyä, että miten on mahdollista, että näin vaikean sairauden keskellä hän oli kiitollinen Jumalalle. Mä ajattelin, että tutkittaisiin nyt tätä kiitollisuusteemaa Raamatusta vähän tarkemmin ja mä palaan sitten tähän mun ystäväni tilanteeseen ja että mitä mä itse ajattelen, että mikä oli perusteena sille, että hän pystyi olemaan kiitollinen näin vaikeassa tilanteessa. Ei muuta kuin tule mukaan, niin lähdetään tutkimaan tätä asiaa yhdessä. Lähdetään nyt sitten yhdessä tutkimaan tätä kiitollisuusaihetta Raamatusta ja mä olen ottanut tähän tämmöiseksi pohjajakeeksi ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen luvun 5 jakeen 18, jossa lukee tällä tavalla. Kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa Jeesuksessa. Ennen kuin mennään tarkemmin katsoon tätä yksittäistä jaetta, niin tämähän on teema, joka toistuu Raamatussa lukemattomia kertoja. Esimerkiksi Efesolaiskirjeessä luvussa 5 ja kesä 20 Paavali kirjoittaa, laulakaa ja soittakaa sydämestänne Herralle, kiittäen aina kaikesta Jumalaa ja Isää, Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja tässä oli kiittäen aina kaikesta. Sitten Filippiläiskirje luku 4 ja 6. Älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne, rukoillen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Tai Kolossalaiskirje luku 3 ja 17. Mitä teettekin, sanoin tai teoin, tehkää kaikki Herran Jeesuksen nimessä kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Tai Hebrealaiskirje luku 13 ja 15. Uhratkaamme siis hänen kauttaan alati Jumalalle kiitosuhria. Eli tässä oli muutamia esimerkkejä Raamatun teksteistä, että missä puhutaan tästä kiitollisuudesta. Ja näitähän on todella paljon Raamatussa. Ja silloin kun joku teema esiintyy Raamatussa useita kertoja, niin se on vähän sama asia kuin Jumala alleviivaisi tämän tärkeyttä. Eli Jumala alleviivaa kiitollisuuden merkitystä. Ja kun ajatellaan, että meillä on vaikka huolia, niin tässä Filippiläiskirjeessä luussa 4 ja kesä 6 lukee, että älkää olko mistään huolissanne, mutta se ei, niin kuin, tämä ei jätä sitä tähän näin. Eli jos mulla on vaan huolia ja mä yritän olla olematta huolissaan, niin eihän sitä mitään tule. Mutta tässä on tämä jatko. Vaan kaikessa saattakaa pyyntönne, rukoillen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Eli tämä kiitollisuusteema on todella tärkeä. Raamatun kerronnassa. Ja taas kun katsotaan niin kuin päinvastaista esimerkkiä, niin Paavali kirjoittaa viimeisten päivien ihmisistä Timoteukselle, toisessa Timoteuskirjeessä luussa 3. Ja mä luen tästä kuvauksen näistä viimeisten päivien ihmisistä jakeesta 1 jakeeseen 5. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itserakkaita ja rahan ahneita, kerskailijoita, ylimielisiä, pilkkaajia ja vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä ja jumalattomia. He ovat rakkaudettomia, leppymättömiä, panettelijoita, hillittömiä ja raakoja, hyvän vihaajia, petollisia, yltiöpäisiä ja omahyväisiä. He rakastavat enemmän nautintoja kuin Jumalaa.
Heillä on jumalisuuden ulkokuuari, mutta he kieltävät sen voima. Eli tässä oli tämä, jakeessa 2 oli tämä, että he ovat kiittämättömiä ja jumalattomia. Eli tässä on tätä kontrastia tähän kiitollisuus, kiittämättömyys teemalle. Mutta mä ajattelin, että voitaisiin semmoisia niin kuin hakea kahteen kysymykseen vastausta tässä opetuksessa. Ensimmäinen kysymys näistä on, että miksi kiitollisuus on tärkeä? Ja toinen kysymys on, että miten voimme olla kiitollisia vaikeuksienkin keskellä? Ja näiden kysymysten läpikäyminen on sillä tavalla tärkeää, että ellei ihminen ymmärrä jotain, hänen on vaikea elää sen mukaisesti. Mutta kun ihminen ymmärtää jotain niin kuin syvällisemmin, niin sitten se helpottaa sitä sen elämistä todeksi myös. Mennään tarkemmin tähän ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen 5. luvun jakeeseen 18, jossa luki siis tämä, että kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja aina on hyvä ennen kuin mennään tutkimaan yksittäistä Raamatun jaetta, katsoa vähän, että mihin teemaan tämä ylipäätänsä liittyy. Ja tässähän tämä tausta tarina on sellainen, että Paavali kumppaneineen oli Filippissä ennen menemistään Tessalonikaan, niin he olivat joutuneet pahoinpidellyksi. Ja sitten he menevät tänne Tessalonikaan ja kun he kertovat evankeliumia siellä Jeesuksesta Kristuksesta, niin nämä tessalonikalaiset ottivat vastaan evankeliumia. Ja tässä ensimmäisessä tessalonikalaiskirjassa kerrotaan vielä, että he ottivat vastaan evankeliumin suuren ahdingon keskellä. Eli seurakunta joutui vainotuksi siellä. Mutta kaikista tästä hädästä ja ahdistuksesta huolimatta seurakunta oli vahvistunut uskossaan ja rakkaudessaan. Paavali kehuu tässä seurakunnan vaellusta. Tämä on esimerkillinen seurakunta, monella tavalla tämä Tessalonikan seurakunta. Mutta samalla kehottaa edistymään siinä enemmän. Tämäkin on jännä asia, että on esimerkillinen seurakunta, jonka vaellusta kehutaan, mutta sitten silti Paavali kehottaa heitä edistymään siinä enemmän. No, seurakunta eli Jeesuksen paluun odotuksessa. Ja Paavali kirjoittaa, että sitten saamme aina olla Herran kanssa. Eli heillä oli vahva näky sitten Jeesuksen paluusta ja he elivät Jeesuksen paluun odotuksessa. Eli tämä oli tämä tausta tälle ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen luvun 5 jakeelle 18. Kiittäkää joka tilanteessa. Sitten kun luetaan vielä niitä edellisiä jakeita siitä, niin jakeessa 15, tämä oli siis jae 18, jakeessa 15 lukee: katsokaa, ettei kukaan kosta kenellekään pahaa pahalla, vaan pyrkikää aina tekemään hyvää toisillenne ja kaikille. Ja taas muistetaan, että tämä oli vainottu seurakunta. Sitten jakeessa 16, iloitkaa aina. Jakeessa 17, rukoilkaa lakkaamatta. Ja sitten jakeessa 18, kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja mä palaan tähän kokonaisuuteen hetken kuluttua. Mutta jos nyt katsotaan tarkemmin tätä jaetta, kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa, Jeesuksessa, niin tässä on tärkeää huomata, että ensinnäkin, että tässä lukee kiittäkää joka tilanteessa. Tässä ei lue joka tilanteesta. Tämä on niin kuin tärkeää erottaa nämä kaksi asiaa keskenään. Sitten toinen, mitä tässä lukee, Jumala tahtoo. Sitä Jumala tahtoo teiltä. Eli tämä on Jumalan tahto, että me kiitämme joka tilanteessa. Ja sitten tässä on vielä tämä kolmas asia. Kristuksessa, Jeesuksessa. Teiltä, jotka olette Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja tämä on jännä tämä Kristuksessa, Jeesuksessa ilmaisu. Tulla roomalaiskirjeessä luussa 5 jakeessa 10 lukee tällä tavalla. Jos me jo silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitettuja. Eikä kun usein ajatellaan, että me pelastutaan Jeesuksen ristinkuoleman kautta, niin tässä
tässä Paavali kirjoittaakin, että pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitettuja. Eikä se on tietenkin Jeesuksen risti äärettömän tärkeää. Sen kautta meidät sovitetaan Jumalan kanssa. Mutta pelastuminen tulee Jeesuksen elämän kautta. Ja kun ajatellaan, että minkä takia Jeesuksen ylösnousemus on niin tärkeä, niin me pelastumme hänen elämänsä kautta. Ja pelastuksesta voi pohjimmiltaan sanoa sitä, että pelastus on osanottoa siihen elämään, jota Jeesus elää nyt maan päällä. Ja sen takia Paavali kirjoittaa tässä näin, että sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja tämä pelastus on osanottoa siihen elämään, jota Kristus elää nyt maan päällä, niin tähän tulee tämmöisissä asioissa vaikka esille, kun että me olemme Pyhän Hengen temppeli tai seurakuntaruumiista puhutaan. Tämä on tärkeää ymmärtää, että pelastus on osanottoa siihen elämään, jota Kristus elää nyt maan päällä henkensä kautta. Ja se on nimenomaan tälläin päin, se ei ole niin kuin ensisijaisesti toisinpäin, vaan se on ensisijaisesti tälläin päin. Ja tämmöisiä näitä Kristuksessa sanontoja Raamatussa on paljon, Paavali käyttää näitä paljon. Esimerkiksi toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 5 jakeessa 17 hän kirjoittaa, jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus, vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Tai kolossalaiskirjeessä luvussa 3 jakeessa 3-4, tehän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa. Kun Kristus teidän elämänne ilmestyy, silloin tekin ilmestytte hänen kanssaan kirkkaudessa. Eli meidän elämä on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa ja Kristus on meidän elämämme. Ja että me ymmärrettäisiin tämä kokonaisuus, tämä ensimmäisen Tessalonikaiskirjeen luvun 5 jakeet 15-18, jossa sanotaan jakeessa 15, mä vielä kertaan, katsokaa, ettei kukaan kosta kenellekään pahaa pahalla, vaan pyrkikää aina tekemään hyvää toisillenne, iloitkaa aina, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää joka tilanteessa. Niin on tärkeää ymmärtää, että tämä ei ole lakia, vaan tämä kuvaa tietynlaista elämää, jonka tulisi olla tunnusomaista Jumalan lapselle. Esimerkiksi tämä jakeessa 17, rukoilkaa lakkaamatta, niin justiin semmoinen ajatus, että meillä ei pitäisi olla sillä tavalla, että meillä on olemassa tavallinen elämä ja meillä on erikseen rukouselämä, vaan että se meidän koko elämä olisi rukousta. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että me koko ajan pyydetään Jumalalta asioita joka hetki, kun me ollaan täällä, vaan se tarkoittaa semmoista syvää elämäntapa yhteyttä Jumalan kanssa. Ja tähän liittyy myös tämä kiittäkää joka tilanteessa. Että me ymmärrettäisiin vielä niin kuin syvemmin tämä elämä Kristuksessa ja Kristuksen elämän laatu, niin on hyvä miettiä sitä, että kaikella elämällä on olemassa tietynlainen suunta, joka on luonteen omaista sille elämälle. Jos ajatellaan vaikka, että jäniksellä on elämän suunta, että se pomppii tuolla ja syö ruohoa ja menee siellä koiraa pakoon, jos koira ajaa sitä takaa. Se on jänikselle luonteenomaista elämää. Taas koiralle luonteenomaista elämää on, että se tuolla järsii luuta ja ajaa jänistä takaa ja heiluttaa häntäänsä. Ja näillä on niin kuin erilainen suunta näillä kahdella elämällä. Ne on tarkoitettu tietynlainen suunta sekä jäniksen että koiran elämälle. Ja se olisi jotenkin hullua, jos koira tuolla niin kuin menisi niin kuin jänis menee, tai jos jänis jyrsisi luuta niin koiran tavoin. Että se niin kuin kaikella elämällä on tietynlainen suunta. Ja myös Kristuksen elämällä on tietynlainen suunta. Ja meitä kutsutaan niin kuin ottamaan osaa siihen samaan elämään, jota Kristus elää nyt maan päällä. Eli sen pitäisi vaikuttaa siihen, että mikä on meidän oman elämämme suunta. Toivottavasti ei ollut kovin monimutkaisesti selitetty, mutta toivottavasti pysyit kärryillä. No sitten jos katsotaan vielä hiukan lisää tätä jaetta 18, kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa Jeesuksessa, niin tämä on siis tärkeä asia, koska tässä puhutaan Jumalan tahdosta. Tämä ei ole mikään semmoinen, mitä me voidaan jättää tekemättä. Meillä ei ole niin kuin
Tietenkin voidaan jättää aina tottelematta Jumalan tahtoa, mutta sehän on tosi tyhmää olla tottelematta Jumalan tahtoa. Että tämä on, kun se on Jumalan tahto, meidän pitäisi suhtautua tämmöisiin kohtiin vakavasti ja ottaa ne tosissamme omassa elämässämme. Tämä on käskyn muodossa, vaikka mä äsken sanoin, että nämä ei ole käskyjä, siinä kun tätä ensimmäisen Tessalonikaiskirjeen 5. luvun näitä jakeita katsottiin, että nämä ei ole niin kuin käskyjä, vaan nämä kuvaa tietynlaista elämää. Mutta tämä on käskyn muodossa sen takia, että näin mä ajattelen, että tämä on jotain, mikä ei välttämättä tule meistä ulos luonnostaan, ainakaan alkuvaiheessa. Ja sen takia se on käskyn muodossa. Ja se on jotain, mitä me voidaan myös niin kuin opetella toteuttamaan, koska se on käskyn muodossa. Ja sitten tämä on tärkeää, mistä mä mainitsin jo. Tässä ei lue kiittäkää joka tilanteesta, vaan tässä lukee kiittäkää joka tilanteessa. Eli kun tulee vaikka vaikea sairaus tai läheinen kuolee tai jotain muuta, niin ei meidän tarvitse olla kiitollinen siitä vaikeasta tilanteesta, johon me ollaan jouduttu. Mutta siinä tilanteessa me voidaan silti olla kiitollisia, koska me tiedetään, että Jumala on kaiken yläpuolella ja Jumala on meidän puolella. Ja sitten tässä lukee vielä on tämä sana joka tilanteessa. Kiittäkää joka tilanteessa. Tämä joka sana on tärkeä, koska se kattaa kaiken, mitä meillä elämässä on. Se kattaa sekä hyvät että huonot päivät. Eiks niin? Eli kun asiat on hyvin, meidän on ihan luonnollista olla kiitollinen. Mutta ajatellaan vaikka semmoista tilannetta, että me ollaan rukoiltu jotain pitkään ja rukouksiin ei tule vastausta, niin silti meidän tulisi olla kiitollinen, koska tässä sanottiin kiittäkää joka tilanteessa. Tai sanotaan, että ollaan erämaa kausissa, Jumala tuntuu tosi etäiseltä ja mikään ei huvita ja kestänyt vaikka kuinka kauan eikä tunnu tulevan sille loppua tälle erämaakaudelle, niin siltikin kiittäkää joka tilanteessa. No, elämään tulee erilaisia vastoinkäymisiä meillä, usein aika yllättävällä tavallakin, niin edelleen kiittäkää joka tilanteessa. Kipujen, sairauden keskellä. Tämä on vaikeaa, mutta se koskee myös tämmöisiä asioita. Kiittäkää joka tilanteessa. No, miksi kiitollisuus on tärkeää? Mennään nyt tarkemmin tähän vielä kysymykseen. Miksi kiitollisuus on tärkeää, niin kiitollisuus osoittaa arvostusta. Ja tämä on ihan yksi merkittävämpiä asioita, miksi kiitollisuus on tärkeää. Eli kun me olemme kiitollisia, osoitamme, että arvostamme Jumalaa. Ja taas sitten, jos me olemme kiittämättömiä, katsotaan tämän negatiivisen kautta, niin sehän tarkoittaa sitä, että emme arvosta sitä, mitä olemme saaneet. Emme arvosta Jumalan lupauksia koskien iankaikkista tulevaisuuttamme. Kun ajatellaan vaikka, jos emme arvosta sitä, mitä olemme saaneet, niin mistä jokainen on saanut Jumalalta elämän, läheisiä, ruokaa, juomaa, vaatteita ja niin poispäin. Mutta vielä niin kuin suurempi asia on se, että me ollaan saatu synnit anteeksi Jeesuksen ristin tähden. Että meillä on todella syytä olla kiitollisia, vaikka elämässä tulisi mitä vastaan. Ja sitten tämä, emme arvosta Jumalan lupauksia koskien iankaikkista tulevaisuutta, jos emme ole kiitollisia. Eli meillä on loistava tulevaisuus riippumatta siitä, mitä tässä ajassa meille tapahtuu. Mutta kun taas emme ole kiitollisia, niin sen sijaan, että me katsoisimme Herraan, niin me katsommekin itseemme ja olosuhteisiimme. Ja tämä oikeastaan julistaa tämä kiittämättömyys siitä, että olemme tyytymättömiä Jumalaan. Se on se julistuksen pohjimmainen niin kuin vire. Ja sen takia tämä on tosi huono asia, jos me olemme kiittämättömiä. Se on evankeliumin leviämisen kannalta myös tosi huono asia. Ja silloin kun me olemme kiittämättömiä, niin silloinhan ihminen oikeastaan elää ikään kuin tämä näkyvä todellisuus on kaikki, tai olisi kaikki, mitä on olemassa. Että ei ole olemassa mitään muuta kuin tämä materiaalistinen näkyvä todellisuus ja sehän ei tietenkään pidä paikkaansa, mutta tätä niin kuin se ihminen kiittämättömyydellään niin kuin julistaa. Niin kun mä nyt ajattelen tätä aivohalvauksen saanutta ystävääni, josta mä aloitin tämän opetuksen, niin
Mä olen seurannut hänen elämäänsä vuosien varrella, niin tämä ei ollut ainoa kerta, kun hän oli sairastunut vakavasti ja hän oli silti kiitollinen. Eli ei mitenkään liittynyt pelkästään tähän aivohalvaukseen, vaan hänellä oli ollut aikaisemminkin tämmöinen vakavampi sairaalahoitojakso toisesta sairaudesta johtuen. Ja tämä mun ystäväni ei ollut kiitollinen sen takia, että hän yritti olla kiitollinen, vaan se tuli hänen sisimmästään. Se oli Pyhän Hengen hänessä aikaansaama muutos, ja tämä muutos oli mahdollista, koska hän oli elänyt pitkään Jeesuksen kanssa, ja hän oli kuulijainen, ollut aina kuulijainen Jumalan sanalle, pyrkinyt aina noudattaa Jumalan sanaa, ja tämän seurauksena hänessä oli tapahtunut sisäinen muutos, joka toi hänestä spontaanisti esiin kiitollisuutta. Tällä tavalla mä ajattelen hänen tilanteestaan. Ja tietenkään kun alkuvaiheessa, kun ihminen elää Jeesuksen kanssa, niin tämä kiitollisuus ei tule välttämättä luontaisesti, vaan se vaatii sitä, että Pyhä Henki saa tehdä meidän sisimmässä muutosta. Mutta sitten kun me kuljetaan tosiaan Jeesuksen kanssa ja tärkeää eletään Jumalan sanan mukaisesti, niin silloin se kiitollisuus, me saamme meidän elämäni niin kuin julistaa entistä enemmän kiitollisuutta. Eikö jos ajatellaan tämmöisiä niin kuin ruumiin, ihmisen niin kuin tämmöisiä toimintoja, niin meillähän on olemassa niin kuin tahto, jolla me tehdään päätöksiä. Sitten meillä on mieli, jossa meillä on ajatukset, tunteiden käsittely. Sitten meillä on ruumis, joka on yhteydessä tähän ulkoiseen maailmaan. Ja erityisesti tämä ruumis välittää tunnereaktioita tästä maailmasta. Ja ne käsitellään näitä tunnereaktioita meidän mielessä ja sen perusteella me tehdään päätöksiä. Ja silloin, kun me ajatellaan tämmöistä kiitollista ihmistä, niin hänen mielessään on hyviä ajatuksia ja hänen mielensä niin kuin ajatusrakennelmat, niin siellä on olemassa tätä Jumalan valtakunnan todellisuutta siellä hänen ajatuksissaan. Ja vaikka sinne tulisi jotain tämmöisiä negatiivisia epätoivon asioita, niin tämmöinen kiitollinen ihminen pystyy pyyhkäsemään nämä ajatukset pois sieltä ja täyttämään ne sillä Jumalan todellisuudella. Riippumatta siitä, että jos mä ajatellaan häneltä ruumistaan, että kun hän on tässä maailmassa ja kokee ehkä vaikeuksia ja kärsimystä, niin riippumatta siitä, mitä hänen ruumiilleen tapahtuu. Mutta sitten tämä, kun ihmisellä on tämä tahto-osuus myös, niin kun tässä sanotaan kiittäkää joka tilanteessa, niin tämä on myös sillä tavalla tahdon asia, että me tahdollamme vaikutamme siihen, minkälaisia ajatuksia me mielessämme viljelemme. Ja meillä on mahdollisuus tällä tahdolla vaikuttaa joko siihen, että me käännymme sisäänpäin ja katsomme itseemme, tai me käännymme Jumalaan päin ja katsomme siihen Jumalan lupauksia, Jumalan sanan lupauksiin ja elämme siitä todellisuudesta käsin tätä elämäämme. Ja se tuo sen kiitollisen mielen, kun me niin kuin tahtoamme käytetään tässä tällä tavalla niin kuin oikein. Ja tietenkin meidän tahto on heikko. Me voidaan pyytää siihenkin Jumalalta apua, että me opittaisiin elämään kiitollisempina tätä elämäämme. Mutta tosiaan, kun me tehdään näitä päätöksiä tahdollamme, niin kuin ojentautua Jumalan sanan mukaisesti, eli tässä tapauksessa olemaan kiitollisia, niin se muuttaa meitä sisäisesti, koska se Pyhä Henki tulee siihen ja vaikuttaa meissä sisäistä muutosta niin, että meistä tulee toisenlaisia persooniltamme, muuttaa meidän persoonaa. On sellainen toinen ystävä, joka sai nuorena myös hyvin niin kuin tämmöisen harvinaisen sairauden johdosta aivohalvauksen. Ja hän oli silloin uransa huipulla ja oli niin kuin loistava tämmöinen niin kuin tulevaisuus hänellä niin kuin tällä uran puolesta edessä ja hän sai kuitenkin siis aivohalvauksen ja tämän seurauksena hän menetti työkykynsä ja hänen elämänsä muuttui sen seurauksena täysin. Ja kun mä tapasin hänet monta vuotta tämän sairastumisen jälkeen, niin mä kysyin häneltä, että miten tämä sairaus on vaikuttanut sinun jumalasuhteeseesi. Niin hän vastasi mulle, että se on lähentänyt hänen jumalasuhdettaan. Ja sitten hän kertoi, että niin kuin alkuvaiheessa, kun tämä sairaus tuli ja hän totesi, että hänestä tuli työkyvytön tähän
tähän tosi mielenkiintoiseen ja vaativaan työhön, missä hän oli aikaisemmin ollut, niin hän katkeroitui. Mutta sitten hän muisti tämän kiitollisuusasian ja hän rupesi kiittämään Jumalaa. Ja se muutti se hänen mielen maisemansa kokonaan ja sen kautta hän sitten niin kuin hänen jumalasuhteensa lujittui ja läheni tämän sairauden seurauksena. Jos ajatellaan vielä tätä tämmöistä kontrastia, että on olemassa kiitollinen ihminen ja kiittämätön ihminen, niin sellainen ihminen, joka elää ilman Jumalaa, ei kiitä Jumalaa elämästä, ei kiitä Jumalaa ruuasta, ei kiitä Jumalaa kaunista luonnosta ja näin poispäin. Mutta taas sitten, kun ihminen, joka elää Jumalan kanssa ja ymmärtää sen Jumalan todellisuuden, niin kun ihminen kiittää Jumalaa, ihminen asettuu samaan linjaan todellisuuden kanssa, koska me ollaan oikeasti saatu Jumalalta elämä, ruoka, kaunis luonto ja niin poispäin. Ne on oikeasti tullut Jumalalta. Me ollaan silloin samassa linjassa todellisuuden kanssa ja ihmisen on hyvä elää, kun hän on sopusoinnussa todellisuuden kanssa. Ja tämän takia esimerkiksi ruuasta kiittäminen on tärkeää, koska ruoka ei ole mikään itsestäänselvyys ja se, että meillä on ylipäätänsä ruokaa, niin se on pohjimmiltaan lahja Jumalalta. Tämä kiitollisuusasia tunnetaan myös niin kuin lääketieteen piirissä tämmöistä hyvinvointia tuovana elementtinä. Tuolla Duodeckimin terveyskirjastossa on muun muassa tämmöisiä kannustettu tämmöiseen kiitollisuusharjoituksiin. Ja siellä oli referoitu tämmöistä artikkelikokoelmaa kiitollisuustutkimuksesta Emmons McCoula 2004 ja nämä tutkijat totesivat, että mahdollisia hyötyjä kiitollisuusharjoituksesta, eli että harjoitellaan kiitollisuutta, ovat optimismin ja positiivisten tunteiden lisääntyminen, parempi unenlaatu ja lisääntynyt toisten auttaminen. Ja edelleen tässä kuvattiin, että kiitollisuusharjoitus suuntaa huomiosi pois epäonnistumisista ja pettymyksistä ja vahvistaa itsetuntoa ja oman arvon tuntoa. Toisaalta kiitollisuuden tunteet suojaavat stressaavien ja negatiivisten elämänkokemusten ja kriisien keskellä. Kyky tuntea kiitollisuutta vahvistaa myös sosiaalisia siteitä ja parantaa ihmissuhteita. Pahantahtoinen vertailu muihin ihmisiin vähenee, jolloin myös kateus vähenee. Kiitollisuus vähentää myös negatiivisia tunteita, kuten vihaa, katkeruutta ja ahneutta. Loppujen lopuksi kiitollisuus estää ihmisiä pitämästä hyviä asioita elämässä itsestäänselvyytenä. Ja näin on siis sekulaarissa tämmöisessä lääketieteellisessä kirjallisuudessa. Tämä on aika niin kuin huikeita asioita, mitä kiitollisuusharjoitus tämän niin kuin artikkelikokoelman perusteella toisi mukanaan. Edelleen tämmöinen Sonja Lubomirski 2020 kirjoittaa Psychology Today-lehdessä tai antaa tämmöisiä ohjeita, että hän kirjoittaa tämmöisen otsikon alla, että How to hold on happiness when your world collapses, eli kuinka pitää kiinni onnesta, kun maailma romahtaa. Ja tämä oli muistaakseni just niin tässä koronapandemian aikana tehty juttu. Ja minkälaisia ohjeita hän antaa, niin tässä on niin kuin eri viikoille eri ohjeita, että mitä pitää harjoitella eri viikkoina. Niin viikko 1 lukee harjoita kiitollisuutta. Hän kirjoittaa, kiitollisuutta voi opetella pienin askelin, sillä kiitollisuus on tutkimusten mukaan yksi parhaimmista lääkkeistä pelkoa ja huolta vastaan. Yksi tapa harjoittaa kiitollisuutta on pitää kiitollisuuspäiväkirjaa. Sitten tässä on viikko 2, lopeta huolten vatvominen, tunnista, hyväksy, päästä irti. Viikko 3, tee ystävällisiä tekoja. Viikko 4, hyvien asioiden muistelu ja vahliminen. Viikko 5, toivekkuus. Eli aika se on, niin kuin tosiaan niin kuin merkittäviä vaikutuksia kiitollisuudella ja sen harjoittelemisella. Me voidaan siis harjoitella sitä, niin sillä saadaan niin kuin ihmisen hyvinvointiin. Mutta kun ajatellaan, että nämä oli niin kuin sekulaarista näkökulmasta tehtyjä ohjeita, niin kun ajatellaan meitä Jumalan lapsina, kristittyinä, niin meillä vasta on syytä kiitokseen ja kiitollisuuteen. Kun ajatellaan, että
vaikka tämmöisiä teemoja kuin Jumalan päivittäinen huolenpito, syntien anteeksi antaminen, suuri, siis valtava asia, kun ajatellaan, mitä Jeesus on tehnyt ristillä meidän puolesta. Iankaikkinen elämä, Jumalan lapseus, Jeesuksen ystävyys, Jeesuksen työtoveruus, valtakunnan perillisyys, saamme olla Jumalan kanssa, suuri Jumalan perhe. Eli meillä on ihan valtavasti aihetta kiitollisuuteen. Ja kun ihminen on kiitollinen, hän näkee asiat, ja nimenomaan vielä erityisesti kristityistä, mutta miksei myös ei-kristityistä, niin hän näkee asiat laajemmassa perspektiivissä, ja hän näkee asiat oikein. Ja me kristityt voidaan oikeasti päästää huolista irti, koska Jeesus on kanssamme, ja hän pitää meistä huolen. Ja meillä on oikeasti olemassa todellinen toivo, mikä on niin kuin ihan valtava asia. Eli tämä oli siis tälle vastauksia tähän kysymykseen, että miksi kiitollisuus on tärkeää. Sitten tämä toinen kysymys, miten voimme olla kiitollisia vaikeuksienkin keskellä? Miten voimme olla kiitollisia vaikeuksienkin keskellä? Ja meillä on Raamatussa ihan huikea esimerkki, joka on puhutellut mua tosi syvästi heti uskon alkutaipaleelta lähtien. Ja se esimerkki on Job. Eikä varmasti kaikki muistaa Jobin storin. Job menettää ensin kaiken omaisuutensa. Hän oli rikas mies ja hän menetti kaikki, meni niin kuin sileeksi. Ja sitten hän oli 10 lasta ja kaikki nämä 10 lasta kuolee onnettomuudessa. Ja sen jälkeen, kun hänelle tuodaan viesti siitä, että hänen lapsensa ovat kuolleet, niin Job reagoi siihen tällä tavalla. Tämä on Jobin kirjasta luku 1 ja 20-21. Silloin Job nousi ja repäisi viittansa. Ajettuaan päänsä paljaaksi, hän heittäytyi kasvoilleen maahan ja sanoi, alastomana minä tulin äitini kohdusta ja alastomana sinne palaan. Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Job kiitti Jumalaa tässä tilanteessa. Tämä on jotenkin tosi, tosi puutteleva kohtaus. Ja jotta me ymmärrettäisiin, mikä se Jobin sisäinen maailma oli tässä kohdassa, kun hän kiitti Jumalaa, niin toinen luku kertoo sitten hänen sisäisestä maailmasta. Jobin ystävät tulee lohduttamaan Jobia. Ja mä luen tästä toisesta luvusta jakeesta 12 jakeeseen 13. Kun he, siis nämä Jobin ystävät, olivat vielä etäällä, he nostivat katseensa, mutta eivät voineet edes tuntea häntä. Kun ajatellaan, jos olet joskus nähnyt semmoisen surun ja murheen ja ahdistuksen täyttämään ihmisen, niin se, hänen olemuksensakin muuttuu ja he eivät voineet edes tuntea häntä. Kuinka Job on näyttänyt tosi, niin kuin tämmöiseltä, tosi surkealta siinä tilanteessa. Silloin he puhkesivat äänekkääseen itkuun. Kukaan heistä ei puhunut hänelle sanaakaan, sillä he näkivät, että hänen tuskansa oli hyvin suuri. Eli se oli se Jobin sisäisen maailman tämmöinen tila tässä tilanteessa, kun hän menetti omaisuutensa ja kaikki lapsensa. Ja silti hän sanoo, kiitetty olkoon Herran nimi. No, jos mietitään, että miten Job pystyi olemaan kiitollinen, niin ehkä yksi sellainen tärkeä asia on, että hän tiesi, että kaikki mitä meillä on, on tullut Jumalalta. Hän sanoi, Herra antoi, Herra otti. Ja alastomana minä tulin äitini kohdusta, alastomana minä sinne palaan. Hän tiesi, että kaikki mitä meillä on, on Jumalalta lähtöisin. Hän tiesi myös, että Jumalan kontrolloiva käsi oli kaiken yläpuolella. Hän sanoi, Herra antoi, Herra otti. Eli Jumalan kontrolloiva käsi oli kaiken yläpuolella. Ja sitten hän sanoi tärkeän asian, kiitetty olkoon Herran nimi. Eli tämä Herran nimi, tähän kuvastaa tässä raamatullisessa kielenkäytössä, kun puhutaan jonkun nimestä, niin että millainen tai kuka Jumala on. Millainen ja kuka Jumala on. Eli Jobin kiitollisuus ankkuroitui siihen, kuka ja millainen Jumala on. Ja tämä on sillä tavalla hämmästyttävää, että kun Job
Jobilla ei ollut esimerkiksi raamattua, josta hän olisi voinut lukea, kuka ja millainen Jumala on ja mitä Jumala on tehnyt. Että varmaan hänellä oli jotain kirjoituksia, jotain tietoa Jumalasta, mutta kun ajatellaan meitä tänä päivänä, kun me tiedetään, niin meillä on niin mahdollisuus päästä niin kuin syvään ymmärrykseen siitä, kuka ja millainen Jumala on raamatun kautta ja pyhän hengen kautta. Niin Jobin tilanne oli toinen tässä tilanteessa ja silti hän oli kiitollinen. Tämä Jobin esimerkki on siis tosiaan tosi huikea ja tärkeä esimerkki. Ja kun ajatellaan tämmöisiä tilanteita, että kun ihmiselle tulee elämässä vaikeuksia ja silti pystytään olemaan kiitollisia näiden vaikeuksien keskellä, ei näistä vaikeuksista, vaan siitä, että Jumala on tämän kaiken yläpuolella ja hän sanoo viimeisen sanan kaikkeen asiaan, niin silloinhan ihminen kiinnittyy uskolla ja toivolla siihen, mikä on vielä toistaiseksi näkymätöntä. Eli silloin kaiken keskipisteessä on Jumala ja Jumalan valtakunta. Mutta taas jos ajatellaan tämän negatiivisen kautta, että mikä estää kristittyä kiittämästä, kun muistetaan, että tämä kiittämisen, siis päätös kiitoksesta, niin se on tahdon asia. Niin yksi mikä estää voi olla se, että me tiedämme, että pitäisi olla kiitollisia. Ja me vaan niin kuin eletään sitä elämää ja katsotaan toisesta ihmistä vähän mallia ja eletään niin kuin samantyyppistä elämää. Ja tämä voi olla yksi tämä tietämättömyys. Mutta nyt ainakin jokainen, joka tätä video katsoo tai kuuntelee Spotifysta tai mistä ikinä kuunteleekaan, niin tietää, että Jumala tahtoo, että me ollaan kiitollisia. Mutta sitten mitä muita voi olla esteenä, jos ajatellaan, että ihminen tietää, että pitäisi olla kiitollinen, niin voi olla, että emme ymmärrä armon suuruutta ja syntien anteeksi antamisen merkitystä. Me ei ymmärretä oikeasti, että mitä Jumala on tehnyt ristillä meidän puolesta. Ja silloin tämmöiset pienetkin elämän mullistukset, tai vaikka ei suurempiakin mullistuksia, ne saa kohtuuttoman suuren niin kuin, roolin meidän ajattelussa. Tai me emme ymmärrä Jumalan kaikkivaltiutta, tai sitä, että juuri vaikeudet ovat usein mahdollisuuksia hengelliselle kasvulle. Roomalaiskirjeessähän Paavali kirjoittaa luvussa 8 ja kesä 28, että me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa, niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Eli kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, että mitä ikinä meille tulee elämässä vastaan, kun me eletään Jeesuksen kanssa, niin kaikki tulee Jumalan kontrolloivan käden kautta ja kaikella on joku tarkoitus, jonka kautta Jumala pystyy tuomaan jotain hyvää tähän maailmaan. No sitten yksi syy siihen, että mikä estää kristittyä kiittämästä, voi olla se, että emme ymmärrä sitä suurta tulevaisuutta, johon meidät on kutsuttu. Ja emme elä tulevaisuuden odotuksessa. Jos muistetaan esimerkiksi tätä Tessalonikan seurakuntaa, niin hehän elivät Herran paluun odotuksessa. Mutta jos me emme elä siinä tulevaisuuden odotuksessa, siinä, että lopulta kaikki päättyy hyvin, niin silloinhan me menetetään toivo. Ja silloin se kiitollisuus on paljon vaikeampaa. Paavali tiesi nämä asiat ja hän kirjoittaa toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 4 ja kesä 17-18. Tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille, jotka emme kiinnitä katsettamme näkyviin, vaan näkymättömiin. Sillä näkyvät ovat ajallisia, mutta näkymättömät iänkaikkisia. Eli ajatellaan tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme, että tiedetään mitä Paavalikin joutui käymään läpi, häntä kivitettiin ja hän oli haaksirikossa ja kaikkea muuta ja silti hän kirjoittaa tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme. Ja taas määrätön ikuinen kirkkaus. Nämä on niin kuin nämä hetken kestävä ikuinen ahdistus, kirkkaus. Nämä on niin kuin tämmöisiä vastakohtia tässä Paavalin ajattelussa. Ja justiin se, että emme kiinnitä katsettamme näkyviin, vaan näkymättömiin. Ja yksi syy sitten, mikä voi estää kiitollisuutta, on ylpeys. Eli emme tahdo asettua Jumalan sanan auktoriteetin alle. Että kun luetaan vaikka kiitollisuudesta, niin ajatellaan, että minähän en ole kiitollinen mistään, että mulla on niin vaikeaa tämä elämä ja mulla on oikeus olla tämmöinen ja tämmöinen ja tämmöinen. Ja se ei tietenkään johda mihinkään hyvää.
Ja sitten yksi vielä asia, mikä voi estää kristittyä kiittämästä, on se, että ihminen ei oikeasti tunne Jumalaa. Ihminen on, ajattelee olevansa kristitty, mutta todellisuudessa hän ei tunne Jumalaa. Ja tämmöisiä asioita mulle tuli mieleen, mitkä voisi estää kristittyä kiittämästä. Mutta edelleenkin meillä on taipumus ottaa mallia maailmasta. Jos eletään maailman mallin mukaan, katsotaan miten ihmiset yleensä reagoivat asioihin, niin eihän se anna mitään sellaista kiitollisuuden esimerkkiä yleensä. Pois lukien nämä mun ystävät, jotka oli sairastunut vakavasti, jotka oli huikeita esimerkkejä sitä kiitollisuudesta. Sitten pelko, katkeruus, pettymys. Eli vaikka ajatellaan vaikka, että elämä ei mennytkään sillä tavalla kuin piti, mikä oli ollut ne omat odotukset, tulee itsesääliä, ehkä kateutta. Nämä on kaikki semmoisia, mikä estää kiittämästä. Ja sitten kiire voi myös estää kiittämästä. Eli kiirehän on hengellisen elämän tappaja. Että jos on ihmisellä liikaa kiirettä, niin silloin kyllä Jumala jää taka-alalle. Mä annan muutaman käytännön ohjeen tähän kiitollisuuteen. Ja ensimmäinen käytännön ohje on se, että mieti, minkälaista sinun ajattelusi on. Mieti, minkälaista sinun ajattelusi on. Ja ihminen on pohjimmiltaan sellainen ihminen kuin mitä hänen ajattelunsa on. Ja se ajattelu meillä voi olla niin kuin negatiivista tai se voi olla positiivista. Jos se ajattelu on hirveän negatiivista, niin silloin se ei ole niin kuin hyvä asia sen ihmisen tai meidän kannalta. Ja me pystytään niin kuin hallitsemaan meidän ajatuksia. Me voidaan ajatella tiettyjä asioita tai olla ajattelematta tiettyjä asioita. Tietenkin on olemassa sairauksia, joissa tulee pakkoajatuksia, mutta se on oma juttunsa. Mutta pääsääntöisesti ihminen pystyy hallitsemaan ajatuksia. Mutta se ajatusten hallitseminen ei mene sillä tavalla, että mä yritän olla ajattelematta jotain asioita. Vaan se ajatusten hallitseminen menee sillä tavalla, että sen sijaan, että mä ajattelisin näitä negatiivisia asioita, sen sijaan mä käännän ajatukseni ajattelemaan Jeesusta ja niin kuin Jumalan valtakuntaa ja näitä niin kuin hyviä asioita. Ja kaikkia sitä tietenkin, että mitä Jumala on jo tehnyt ja mitä Jumala on auttanut mua ja mitä mulla on elämässä. Ja se on hirveän tärkeä se yksi Raamatun jae siellä, jossa sanotaan, että tähän asti on Herra meitä auttanut. Tähän asti on Herra meitä auttanut. Eikä muistetaan myös se, niin kuin se menneisyys, mihin asti Herra on auttanut. Että se auttaa meitä niin kuin luomaan toivoa myös tulevaisuuteen. Ja nämä on tosiaan tärkeitä olla pyörittämättä mielessä negatiivisia ajatuksia. Mutta sitä ei pysty tekemään sillä tavalla pelkästään, että niitä yrittää olla ajattelematta, vaan se, että sinne täytyy saada jotain positiivista tilalle. Ja tästä Paavali kirjoittaa tällä tavalla toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 10, jakeessa 4, 5. Kukistamme Jumalan avulla mielen linnakkeet. Vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Eli tässä on tärkeää, että kukistamme Jumalan avulla mielen linnakkeet. Eli ei pelkästään sillä, että mä itse yritän puristaa, vaan Jumalan avulla. Ja siihen liittyy Jumalan sana tosi kiinteästi. Eli että me saadaan mieleen niitä oikeita rakennusaineita, niitä Jumalan valtakunnan todellisuutta. Tämä mielen linnakkehän on semmoinen tuhoava idea, mitä ihmisellä on mielessä, jonka ihminen oikeuttaa jollain tavalla. Ihminen sanoo, millä on oikeus toimia tällä, ajatella tällä tavalla ja niin poispäin. Mutta nämä on tosiaan tuhoavia ideoita. Sitten toinen käytännön ohje, josta ensimmäinen ohje oli se, että mieti minkälaista ajattelusi on ja korvaa ne negatiiviset asiat niin kuin positiivisella, niin toinen, mikä liittyy tähän, on se, että täytä mielesi Jumalan sanalla. Eli Jumalan sana on totuus. Tuntui, miltä tuntui. Ja jos meillä ei ole sitä Jumalan sanaa mielessä, niin kuinka me voidaan niin kuin mietiskellä sitä? Mutta kun me opetellaan Jumalan sanaa ja opiskellaan sitä ja opetellaan ulkoa, niin sitä tulee meidän mieleen ja silloin me voidaan sen avulla sitten syrjäyttää niitä negatiivisia asioita. No sitten kolmas käytännön ohje. Kun tapahtuu jotain negatiivista yllättävää, vaikka talo palaa, tulee vesivahinko, tulee syöpädiagnoosi, omainen kuolee, niin muista, että Jeesus ei ole yllättynyt tilanteesta. Jumala rakastaa sinua ja on sinun kanssasi
kaikkien näiden vaikeuksien keskellä ja tulee viemään näistä vaikeuksista läpi. Ja sitten neljäs käytännön ohje on tämä toivon näkökulma, että muista aina, mihin me olemme menossa, että kuinka suuri on se tulevaisuus, mihin meidät on kutsuttu. Eikä yhteenveto tästä opetuksesta. Miksi on tärkeää olla kiitollinen? On tärkeää olla kiitollinen, koska se tuo kunniaa Jumalalle, osoittaa, että me arvostamme Jumalaa. Ja kiitolliset ihmiset välittää evankeliumin voimaa. Jos ihmiset on kiittämättömiä, niin ei se kovasti houkuttele niin kuin toisia ihmisiä Jumalan luokse. Kiitollisuudella ihminen kiinnittyy todellisuuteen ja tämän kautta, kun ihminen on kiitollinen, ihminen rupeaa voimaan paremmin. Ja tästä on olemassa myös niin kuin näitä lääketieteellisiäkin tutkimuksia, joiden on todettu, jossa todetaan, että tämä kiitollisuuden harjoitteleminen on tosi hyödyllistä ihmiselle. Ja kuinka paljon ennemmin meillä Jumalan lapsilla on syytä kiitollisuuteen kuin sellaisella ihmisellä, joka ei elä Jumalan yhteydessä. Ja taas kun mietitään vielä tämä, että miksi kiitollisuus on tärkeä, niin kiittämättömyys ei kuulu Jumalan lapsille. Kiittämättömyys ei kuulu Jumalan lapsille. Et se on, silloin ihminen ei elä sitä elämää, jota Jumala on kutsunut meidät elämään. No sitten, miten voidaan olla kiitollinen? Niin kiitollisuutta, se on tärkeää muistaa, että kiitollisuutta voi harjoitella. On sanan lukemista, sanan opettelua, mietiskeleminen. Nämä on ihan tämmöisiä keskeisiä asioita. Voidaan kirjoittaa ylös paperille kiitollisuuden aiheita ja muistella pieniä kiitollisuuden asioita. Kun nähdään luontoa, muistetaan olla kiitollinen Jumalalle luonnon kauneudesta ja luonnon tai Jumalan sitä viisaudesta ja hyvyydestä, kun hän on antanut meille tämmöisen luomakunnan. Tässä tuli mieleen semmoinen, kun tultiin Minnan kanssa uskoon, vaimon kanssa uskoon, ja meillä on silloin asuttiin semmoisessa talossa, johon vähän keväällä tuli pikkusen sokerimuurahaisia sinne alakertaan, ja niitä sitten tapettiin siellä. Ja sitten me oltiin molemmat tultu uskoon, ja istuttiin siellä alakerrassa siellä saunan lauteilla, ja siinä on semmoinen, missä jalkoja pidetään siinä vähän siinä alempana, ja siinä käveli sokerimuurahainen. Ja normaalisti me oltaisiin oltu sillä tavalla, että nyt nyrkkiä päähän ja tapetaan se heti. Mutta nyt me molemmat oltiin, että vau, että kuinka ihmeellisesti suunniteltu, että kyllä Jumala on taitava, että se on noin pieni ja noin vahva. Ja että jotenkin molemmat oli sen hämmästyksen ja ihmettelyn vallassa, kun he katsottiin siis sokerimuuraista, joka me oltiin nähty aikaisemmin miljoonia kertoja, eikä ne ollut aikaisemmin herättänyt mitään positiivisia niin kuin reaktioita. Tämmöinen William Law, 1600-1700-luvulla elänyt Jumalan mies, kirjoittaa, kuka on suurin pyhä. Ja hän kirjoittaa tällä tavalla. Suurin pyhä ei ole hän, joka rukoilee eniten tai paastoaa eniten. Se ei ole hän, joka antaa eniten almuja tai jolla on suurin itsehillintä. Tai joka on sivein tai oikeudenmukaisin, vaan suurin pyhä on hän, joka on aina kiitollinen Jumalalle, joka tahtoo samaa, mitä Jumala tahtoo, ja joka ottaa kaiken vastaan Jumalan hyvyytenä, ja jonka sydän on aina valmiina kiittämään Jumalaa.